ensin paikataan, sitten sen jälkeen pistetään kantit kuosiin, sitten vielä voijellaan koko homma. Sulla on tullut vähän röpölöä tänne. Tosta me vetäisin ensin tuon palkeen kielen pois. Tuo on just ja just sen kokoinen, että siihen kannattaa laittaa sitä paikkaan, että muuten ne vaan voijellaan umpeen. Sitten sen jälkeen vetäisin puukolla pois. Kantit, huoltaa ne. Mulla on semmonen vähän karkeampi viila ensin, millä vedään niin kuin nää vähän hienompi viila, jolla sitten vedän lopuksi, kun alan oikein hienostella, niin vedän sitten oikein timantilla ne semmoset kierteet pois tosta. Sitten joku tykkää tylsyttää noita kantteja vähän kärjestä ja kannasta, että ne ei haukkaa liian paljon. Se tarraus ei ole välttämättä pahasta. Jos on tosi jäinen rinne, niin voi jopa jättää sen pikku röpölön siihen. Jos lasketaan offareilla ja on paljon lunta, niin niistä kanteista ei ole mitään merkitystä kumminkaan, vaan se on se pohjapinta-ala, joka on määrä. Nykyään näissä offarivälineissä on jo aika paksut kantit ihan varta vasten, koska tietää, että niitä tulee olemaan kiviosumia ja tietää, että niitä tullaan viilaamaan paljon. Rinnehommissa niin näihin suksiin vedetään kaikenlaisia kuvioita sillä tavalla, että se vesi pakenisi mahdollisimman hyvin näistä suksen alta pois. Sitä varten autonkin renkaissa on semmoista kuviot. Sen jälkeen voi mennä tähän voitelupuoleen. Yksi ainoa voide riittää. Se on mahdollisimman kova sininen voide. Pehmeimmät voiteet, ne kerää hirveästi itsensä roskea, jos keväällä laskee semmoista oikein likasta lunta. Pehmeimmät voide, no cool. Kova voide, se toimii. Ja se pysyy pidempään pohjassa. Kovaa voidetta pitää siklata lämpimänä. Sitä voi myös lämmitellä montaa kertaa. Mä voin antaa sen jäähtyä huoneen lämpöiseksi ja taas lämmittää uudestaan. Se imeytyy sinne paremmin se voide sitten. Kun se on siklattu pois, niin laiskimmat ei tarvitse edes välttämättä harjata sitä. Mutta sitten jos haluaa harjata ja saada vähän sitä ylimääräistä voidetta pois, jolloin se heti se suksi luistaisi paremmin, niin silloin kannattaa ottaa tuommoinen messinkiharja. Silloin kannattaa aloittaa kannasta. Sen jälkeen voi käyttää joko luonnonjouhiharjaa, vähän ottaa vielä enemmän voidetta pois, tai sitten suoraan ottaa nailonharja ja harjata sillä nailonharjalla, kiilottaa se pohja sitten. Se on jo hifistelyä, mutta se saa semmoisen kivan kiiloon. Mm. Sitten sen jälkeen homma luistaa.